Otsella on sua ikävä. Ja mulla kanssa. Mullakin on teitä ikävä. Me molemmat säikäydettiin, kun Otsia keikku sillä lipaston reunalla. Silloin mä tajusin, että me ei voida tietää, mitä seuraavaksi tapahtuu. Mä haluan elää onnellista elämää. Ja sä teet mut onnelliseksi. Vähän aikaa sitten sä haukuit mua huonoksi äidiksi, koska mä olin viettänyt iltaa Sebastianin kanssa. Mamma! Mä taisin olla mustasukkana. Mut mä tiedän, että teidän välillä ei tapahtunut mitään. Tuutan sä kotiin. Mä en oo varma, jos mä pystyn. Ennen kuin mä tiedän, että sä pystyt taas luottamaan muun. Jos olisit vaan ottanut ne kaikki tikut, niin me oltais ehty tää tulla sinne, kun hälytykset meni päälle. En mä ois voinut ottaa niitä kaikki. Sitä paitsi mistä mä ois voinut tietää, että yhtäkkiä meni hälytykset päälle. No saatkin vähän vajaa. Ilman Suomea ees oltais tässä sopassa. No, oot sä sit joku maailman välkyin tyyppi? Ei kellekään meistä tullut mieleen, että me voidaan jäädä ansaan tähän kouluun. Mut mä en oo niin älykääpi, että mä palautan opettajalle muistitikun, jos on kaikkien muittenkin esitelmät. Ihan sama. Tässä me ollaan, ja mitä me nyt tehdään? No leikitäänkö vaikka piilosta? Meillä on tasan 2 vaihtoehtoa. Joka me painellaan tosta ovesta pihalle, toivotaan, ettei ne hälyttimet rupea piippaa. Tai sit jäädään tänne aamuun asti. Niin. No mä en ainakaan halua mitään syytteitä. Mä olen ihan riittävästi virkavallan kanssa tekemisissä. Me poltettiin kerran yhden Ismon kauppa. Vahingossa. Mm-hmm. Ja sitten mä kävin tuuppaa yhtä puumaa ja se joutui oikeuteen sen takia. No, kai me täällä jotenkin voidaan nukkua. No parempi olisi. Koulu on nimittäin kiinni huomenna. No kaikki väsää sitä Itämerigaalaa. Siis joudutaanko me olla täällä useampi kyö? Mitäs teet täällä? Mä tulin kattoo, mitä hittoa te idiotit puuhaatte. Mikä tää paikka edes on ja miten Iri tekee tuolla kehässä? No miltä näyttää? Oot sä seurannut meitä tänne? Tää taupo! Kuka nyt taas lähtee menee? Ois kaikki ok? Pari iskut on perillä. Kyllä mä olen. Mä oon yrittänyt miettiä asioita järjellä. Ja unohtaa mun pettymyksen. En mäkään halua, että kukaan muu saa tietää, kenen Juniori oikeesti on. Me rakastetaan sitä enemmän kuin kukaan muu. Entä mä? Pystyt sä unohtamaan mun valheet? Ja luottamaan mun taas? Mä oon tehnyt päätökseni pysyä sun rinnalla. Ja teen mitä vaan todistaakseni sen. Mä en tiedä. Mun on pakko vielä miettiä asioita. Ei! Mitä sä teet? Älä päästä tätä vaan! Nyt on pakko päästä pois siitä! Älä anna se hapettaa sua!
No joo, pitäkää pöytä hauskaa, mutta älkää tehkö tyhmyyksiä. joo, huomiseen sitten. Saadaankin viettää iltaa pienemmällä porukalla, kun Tala ja Roni jää sinne Jannen luo yökylään. Saakohan ne sillä syödäkseen? No ei ainakaan yhtä hyvää ruokaa kuin täällä. Onhan sillä Jannella jääkaappi ja mikro. Ah, vitsi, mulla tuli nälkä, kun te puhutte ruuasta. Tuossakin ottaa jotain. No, mä voin tehdä teille suolapurkkuvoileipiä. Ei, kun kato sä tota vaan. Huikkaat meille sitten, kun tulee pudotus. Jannelta tuli viesti. Kaikki kolme on jäänyt koululukkojen taakse. Mitä sä oikein sekoilit? Sä melkein voititte matsi. Joo, melkein voitiin. Kunnes mä näin ton. Joo. Se nähtävästi seurasi meitä tänne. Mä kävin juttelemaan sen kanssa ja pyysin, että sä lähtis menee, mutta eipä lähtenyt. Kaikki menee pieleen tonne neiti etsimän takia. Ai täällä sä oot sun vapaa-aikas viettänyt. Jiri, oot sä ihan sekasin? Sä oot ite sekasin, kun seurasit mua tänne. Uskot sä nyt, että mulla ei ole ketään toista naista? No halusin vaan varmistaa. No ootko tyytyväinen? Sun takia mä hävisin koko matsi. No kai mulla nyt on oikeus tietää, mitä sä säädät mun selän takana. Sulle pitäis hankkia joku lähestymiskielto. No niin, Iira. Älä sä puutu tähän! Anteeks, kulta, mä oon kuullut ton ihan tarpeeksi mun kertaa. Joo. Kyllä se siitä rauhoittuu, kunhan se vaan nielee tuon tappionsa. Kiitti, kun et kertonut Jennille mitään Walterista. Sä et sit halua kertoa sille, vaikka se on sun ystävä. Mä en halua puida sitä asiaa enää. Mä haluan vaan unohtaa koko jutun. Sait sä Patrikia kiinni? Se oli kokouksessa, mutta mä yritän Illemalla uudestaan. Mitäs mieltä Patrik on sun unissa kävelystä? No ei se ole oikeastaan mitään mieltä. Et sä oo kertonut sille? No, mä en halunnut huolestuttaa Patrikia turhaan. Kyllä se varmaan haluaisi tietää, jos sulla on joku hätänä. Ei mulla ole mitään hätää. Mä vaan nukun vähän huonosti. Silti asian salaaminen voi vaan pahentaa tilannetta. Mun stressi on laskenut huomattavasti. Ja mä oon sopinut Cindy ja Ossinkin kanssa. Okei. Okay. No se on hyvä, jos sä pystyt vähentämään stressitekijöitä. Voihan ne oireet lakata ihan itsestäänkin. Siitä huolimatta mä haluun, että sä tuut huomenna mun vastaanotolle. Lääkärin määräys. Parempi totella. Totellaan sitten. Akku loppu. Mulla se loppui jo aikoja sitten. Oliko fiksua pelata? No ei täällä hirveesti ole muutakaan tekemistä. Mitä me muuten nukutaan? Ei ainakaan liian lähekkäin. Mun on pakko mennä vessaan. Älä! Nyt on spede! Tuolla ne hälyttimet ja liiketunnistimet ja kaikki. No mun on pakko käydä kusella. Tuolla on sun vessas. Ja jos pitää ruveta lukemaan sariksia, niin käytä roskista. Ette nyt sit kurkistele. Tulee ujo pissa, mutta... Miten menee? Jiri ei tullut taaskaan yöksi himaan. Huomenta päivää! Joo. Oltiin siellä kanssa Moosissa. Otettiin pari bissejä. Mä olisin vieläkin ihan raivunut. Joo. Eikö se jos muka itse tehnyt mitään? Mä vaan käy salaa jossain tappelukehoissa ottaa linnakunteet turpaan.
No kyllä se nyt veti turhan kovat pultit sulle. Eikä sitä nyt ollut kiva kuunnella vierestä. Ainoa vaan, että Jyri oli varmaan ihan oikeassa. On koko ajan liian mustasukkainen siitä. Mä vaan pelkään, että mä menetän sen. No mutta tämähän kertoo siitä, että sä oot ollut mustasukkainen mulle. Muuta Jyri on viettänyt aikaa. No eiköhän toi sit kerro aika paljon meidän suhteestakin. Jos se on mulle ihan kuin joku vieras ihminen, kun mä en tiedä, mitä se puuhaa. Me tappeluita on laittomia. Sen takia me haluttiin, että kukaan saa tietää niistä. No mä en oo kuka tahansa, mä oon sen tyttöystävä. Kai se mulle pitäisi voida kertoa. Voit sä ihan rehellisesti sanoa, että haluatko sä seurustella mukaan? Kyllä se nyt sua rakastaa. Ei tää teidän juttu voi nyt tähän kaatua. Sun verenpaine on vähän koholla. No sen mä olisin osannut kertoa ilman mittaustakin. Sun pitäisi nyt saada levättyä, vaikka väkisin. Suosittelen, että teet täyttä päivää töissä. Mä kirjoitin sulle unilääkkeitä. Mähän kokeilin niitä nukahtamislääkkeitä, eikä ne auttanut. Nää on tehokkaampia. Ja sitten vielä yksi juttu. No? Soita sun miehelle ja kerro sun ongelmasta. Rakkaan ihmisen tuki on monesti paljon parempi lääke kuin mitkään pillerit. Tämä kappale on omistettu maailman kauneimmalle naiselle, Cindylle. Mä rakastan sinua. Jos sä tahdot niin, olen sulle joku aivan muu. Jos sä tahdot niin, olen virhe, joita tapahtuu. Jos sä tahdot niin, tulen jouluksi kotiin. Jos sä tahdot niin, en enää lähde uusiin sotiin. Jos sä tahdot niin, jään vahti koiraksi ovelles. Tai painan pääni sun ovelles. Sillä ilman sinua hukun öihin sekaviin ja ilman sinua. Ilman sinua olen puolitiessä helvettiin. Jos sä tahdot niin. Mahtaako ne pojat tulla sitten ruoka-aikaan kotiin? Tale ei mitään ilmoitellut. Mä puhun Jannenkaan. Ne oli menossa järkkäistä koulun gaalaa. Ne varmaan menee aika myöhään. Moi. Moi. Lähtisitkö sä mukaan kaupungille, kun olisi vähän asiaa? Jaa, pojistako ne tytöt aikoo jutella? No joo, ainakin tavallaan. Moikka. Moi moi. Ootsä kuullut niistä mitään? Tale ja Ronin puhelimet ei vastaa. Mä oon ihan kauhea olo. Mäkin olin mukana siinä esseen huijauksessa, ja Tale ja muut on pulassa. Ja se on niiden ihan oma vika, että ne meni koululle sählää. Mun on pakko mennä pelastamaan. Niinku miten? No mä keksin jotain. Mä en halua, että ne joutuu Virun siellä vielä toisenkin yö. No, ei kuulosta kovin loppuun asti mietityltä. No mä menen vaikka yksi, jos et sä tuu mukaan. Mä soitan Patrikille illalla. Mä toivon, että soitat sille nyt. Mut se on palaverissa. Ei sitä voi häiritä. Jos se välittää, se ehtii vastata. Oli tilanne mikä tahansa. Hyvä on. Jos tää on sulle niin tärkeä. Mä oon vaan huolissani susta. Ja mä uskon, että tästä on sulle hyötyä. Kyllä mä tiedän. Ja hei, voinhan mä puhua sen kanssa sun lääkärinä, jos sä haluat. Hei kulta. En kai mä vaan keskeyttänyt mitään. No hyvä. Hei, oikeastaan mä soitan sulle sairaalasta. Ei. Kaikki on ihan hyvin. Älä nyt huolestu. Tai ainakin tavallaan.
Mä oon vaan alkanut kävelemään unissani. Kiitos, kulta. Mutta kaikki on kunnossa. Mä vaan ajattelin, että sun olisi hyvä tietää. Valitsemanne numero ei ole käytössä. Olkaa hyvä ja tarkistakaa numero. Mäkin rakastan sua. Missä oot ollut? No en nyt tarkoittanut mitenkään uudella, kun oon vaan ollut huolissani susta. Hei, mä oikeesti lupaan, että mä en oo enää ikin mustasukkainen susta. Mitä sä oikein teet? Miksi sä pakkaat? No voitko edes vastata jotain? Mulla on ihan sama, mitä sä lupaat. Sä et silti pysty muuttumaan. Mä en tuhlaa enää aikani sua. Hei, anna mulle edes mahdollisuus. Sä oot saanut jo 100 mahdollisuutta. Silti sä aina syytä. Sä et oo nyt menossa yhtään mihinkään. Tajuut sä, et mä en jaksa tätä enää. Mitä tarkoitat tota? Et sä voi jättää mua. Mun on pakko. Kaikki mennyt on mennyt. Ja mä haluan jatkaa elämääni sun kanssa. Jos sä tahdot niin. Pahdun mä. Ja mä muutan takas kotiin. Tää sun laulujuttu on ihan älytön. Mut tosi ihana. Mä teen mitä vaan sun vuoksessa. Nyt ja aina. Mua väsyttää. Ja mua on kylmä. Et tohon Jannen kainaloon. Se pitää sut lämpimänä. Nyt varmana tullu. Sä ehkä puoli tuntia nukuttua. Sitä äijät kuorsas niin kovin. Mennäs korvat mennä. Mä nyt hiljaa, mä haluan nukkua. Mä oon hirveen nälkä. Tuolla on varmaan jotain savea tai mua vai luvahaa? Ei. Mut riitti. Mä lähden menee. Mitä? Janne! Tale lähti menee. No, miksi älytykset ei mennyt päälle? Yhden tossa päässä. Takas, idiootti. En varmana. Tää jävä on niin ja. Mennään mekin peräs. Jos hiljaa. Me saadaan nää kaikki asiat selvitetty. Pidä nyt se turpas kiinni, anna mun pakat. Sitten. No niin, pakataan oikein kunnolla. Pakataan kaikki. Hei Jiri, anteeksi. Rakas, mä en tee enää mitään. Päätä irti! Oi. Hei, mitä te oikein teette täällä? Hei, mitä sä teet Heidille? Oot sä kunnossa?